morjesta, morjesta kaikille, ja mä lähdin vähän ulkoileen täällä. Mut täällä on vähän tätä loskaa tän verran tässä niin, että katsotaan sitten miten tää homma tästä menee sitten, että lähdin tästä vähän ulkoileen, niin katsotaan miten toi homma tästä, tää homma tästä nyt menee sitten. Sitten kun toi auto pääsee tosta tulemaan sitten. Meen tästä sitten varmasti katsomaan, miten toi homma menee sitten. Ajetaan loska pois. Ajaa noi loskat tosta nyt pois kun tosta. Hyvä juttu, että ajaa noi loskat pois. On kyllä hyvä juttu. Mä meen tästä äkkiä itekin tästä. Meen tästä sitten, ettei aja sillai. Meen tästä sitten. Sitten meen tästä sitten lenkille. Joo, täytyy odottaa tässä. Pitää varmaan tässä odottaa sitten, että sitten kun nää näitä hommia hoitaa, niin ja kun tuota tulee toinen. Tuota tulee toinen, joka noita ajaa lunta tossa, niin pitää katsoa, että se ajelee tossa. Niin varmaan lähden toiseen suuntaan nyt sitten käveleen sitten. Niin lähdetään toiseen suuntaan kävelee sitten. Ei jäädä jalkoihin. Joo, mä lähden tässä toiseen suuntaan menemään sitten. En jää sitten jää tällä näitten kissa, mikä kissa peto, mikä vitsi toi on joku. Mä en nyt muista ton nimeä, mikä ton nimi onkaan, niin jää ton auton ton vehkeen alle, ei jäädä sitten pyörimään. Kun ne tekee sen duuninsa. Ajelee tolla ja ottaa noin loskat pois, niin lähdetään toista kautta lenkille sitten. Ja silleesti. Kyllä häikäsee. Kyllä täällä vähän häikäseekin. Mut laitamme arskat päähän, niin ei häikäse. Ja kuljemme täällä toista kautta sitten täällä loskassa. Menemme kun ne tekee tuota duunia tossa nyt, että me ollaan karhuvehkeillänsä, vai mitkä ne on, telakarhu, mikä hitto onkas sitten. Joo, tossa vähän matkan päässä oli yksi tumppu, niin täälläkin on jonkun hanska jäänyt, jonkun nahkahanskaa jäänyt tänne sitten yksinään sinne. Et voi kun noita ihmisten tavaroita hukkuu tollain, putoilee ja hukkuu noita tavaroita. Tavaroita hukkuu ja putoilee. Joo, tämmöstä. Täällä sitä vaan nyt mennään kovaa vauhtia. Ajattelin tästä kipasta pikku lenkuranne. Ja vein roskatkin pois tossa ihan justiinsa. Ja just kun mä lähden tästä lenkille, niin ne ajelee näitä loskia pois täältä. Niin onhan se hyvä, että ne loskat ajetaan pois. Niin täällä ei ole loskasta täällä. Täällä ulkona ei ole loskasta. Ja märkää niin kuin täällä on. Joo, täällä onkin tämmönen huputus menossa. Tää kerrostalo on huputettu. Ne pistää tän ihan uusiksi, tän julkisivun uusiksi. Ton julkisivun ne laittaa uusiksi, niin sitten tällä kertaa kaikki parvekkeet uusitaan ja kaikki. Niin. Siellä on semmonen huputus menossa. Varmaan aika hienoa olla tossa kerrostalossa, kun on huputettu kerrostalo. Niin varmaan aika hienoa justiin nyt olla sitten. No niin, jatkuu. Mä nyt otin uudestaan kuvan niin tähän näin, niin katsotaan sitten. Kun tästä päästään menemään sitten. Niin mut varmaan aika hienoa tossa olla, kun noin huputettu kerrostalo ja
työmiehet ramppaa jatkuvasti kerroksissa tekemässä duunia, niin on se varmaan aika sellaista, voi olla, että voi vähän napsahtaa, mutta ei se kauheasti, itäkin tiesin, että se oli vähän semmoista ominaista, että oli huputettu. Ja ainoastaan vaan sisällä, niin kuin sitten oli juttu, niin... Tai niin kuin ainoastaan vaan, että ulkona piti käydä sitä, jos tupakoi, niin ulkona tupakalla. Ja muutenkin se oli, että parvekkeelle ei päässyt ja muutenkin piti olla rauhallisesti. Joo, tämmöstä. Joo, posti kävi siinä hyvissä ajoin aamulla ja... Kun videosta näitte, niin tulistahan sieltä tuli sitten meikäläiselle. En tiennyt sitä tulisuudesta yhtään mitään, että mikä se homma oli, että... Sellaista. Siellä noi lumia otellaan, tai noita, hyvä, että ne nyt ottaa noi loskat pois. Se on hyvä, että ottaa loskat pois ennen kuin se jäätyy. Sit kun se jäätyy, niin sit siinä ollaan niiden loskien kanssa. Se on hyvä. Onneksi tää ei oo mennyt loskaseksi tää kävelytie tästä. Tää ei oo päässyt loskaantumaan tämä kävelytie tästä, niin ei oo loskaantunut. Tästä mennään varovasti. Näin. Sellaista. Joo. Tiistai mennyt ihan mukavasti. Ja vielä kerran kiitos lahjoittaneille tulisista tikkareista. Iso kiitos. Joo, ennen kuin mä lähdin viemään roskia ja pikkusen tänne ulkoileen, niin mä kattelin ton... painiohjelman, missä oli Hulk Hogan. Juman kautta ne pisti näppärästi siinä sen Macho Manin kanssa. Pisti Hulk Hogan, pisti painiten pataan kyllä mukavasti. Oi että ne pisti näppärästi painiten kyllä. Lopussa pisti menemään näppärästi. Mutta joo. Sellaista. Kyllä se showpaini on vaan 5/5. Ei voi muuta sanoa. On se 5/5. Onhan joku on pilkillä. Joku on uskaltanut lähteä pilkille ja sellaista. Ja tää on vielä täältä aivan loskanen tää kävelytie tässä. Hitto, tää on ihan loskanen. Mutta ei näille voi mitään. Tää loskaisuusaika tulee ja me ei voida sille mitään silloin kun loska-aikaisuus tulee. Niin et on näin loskasta, niin me ei tälle voida mitään. Tää on sitä, kun tää on sitä. Niin meidän pitää vaan tottua siihen, että loska-aikaisuus tulee, niin meidän täytyy tottua siihen, että loskaa on. Että kengät voi kastua, kun loskassa mennään. Että pitäisi olla jotkut saappaat tai jotkut semmoset, että pitäisi olla jotkut saappaat, jotka ei kastu loskassa, kun mennään. Niin pitäisi vähän katsoa, mitkä kengät ottaa, kun lähtee ulkoilemaan. Mutta joo. Ei meikäläisillä muuta kuin tsemppiä, täytyy katsoa, miten ne on saanut ton tien tosta putsattua. Saiko ne putsattua kuinka ton tien tosta? No, kyllä nyt jonkun sen verran sen putsas sen tien tosta sitten. Tien putsasi. Ja näin poispäin. Täällä sitä vain mennään. Sellaista. Mites muuten menee ihan mukavasti tässä, että ei oo mitään. Hyvä päivä ollut tänään oikeastaan. Niin. Näin. Joo. Sellaista. Oho. Tuohonkin oli joku möykky tehty tuohon kävelytielle. Mutta joo, ei mitään meikäläisellä kummempaa tässä, niin katsellaan taas sitten ja näkyillään taas, että mitä tässä, minkälainen saadaan tästä ulkoilusta aikaa. Ja mopoauto tuli vastaan. Mä en tiedä mikä tuossa mopoautossa kiinnostaa. Mun mielestä ne ei ole mistään kotoisin, mutta en ota siihen sen enempää kantaa.
Mutta joo. Onneksi otin aurinkolasit, niin ei häikäse. Niin ei pääse häikäseen, ei pääse häikäseen. Nyt tuli aurinko taas paistaa. Ai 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 ai. Mukavasti paistaa ja lämmittää. Joo. Tälle päivälle piti olla aurinkosäätä. Tälle päivälle piti olla aurinkoa, mutta huomenna pitäisi tulla vettä. Että niin se vaan menee. Ja taas tiistaina pitäisi taas olla aurinkopaistetta. Tai onhan siinä niinku välissäkin vähän, ettei aurinko paista, mutta ei ainakaan tule vettä. Mutta huomenna pitäisi sitten vettä tulla. Huomenna ja torstaina pitäisi vettä tulla aika niin paljon kuin lähtee. Mutta. Ja luntakin olisi luvassa 10 senttiä. Että ennuste. Tai oli sää, ei kun uutisoitu, että tää säät kääntyy sellaiselle, että tulisi noin 10 senttiä luntakin vielä. Että semmonen tapaus. Mutta ei tässä nyt mitään hätää ole. Tässä mennään ja katsellaan ja fiilistellään näkymiä. Ei muuta kuin loskasiin ja märkiin tunnelmiin. Morjesta, morjesta. Täällä ollaan vaan. Tässä sitten meitsi on nyt tämmöisessä paikassa nyt sitten kattelemassa sitten. Vai mikä tässä nyt mättää? Sori, nyt täytyy ottaa uusi otto, nyt täytyy ottaa uusi video. Mä en näe yhtään mitään. Joo, mä en näe yhtään mitään, nyt pitää ottaa uusi video. Morjesta, morjesta, uusi otto pelkästään. Oli pakko ottaa uusi video sen takia, kun äsken ei näkynyt ollenkaan mitään tästä kameran näytöstä. Tässä on tää kääntyvä näyttö, niin mä en saanut näyttöön mitään, että mä en tiedä minkälaista kuvaa se lähtee sieltä. Nyt se lähtee paremmin, kun mä sain näytön toimimaan. Ja nyt kun mä käännän tän näytön takaisin. Joo, nyt se toimii. No niin! Pienen säädön jälkeen toimii. Joo, mä tulin tämmöiselle paikalle sitten katselemaan näitä paikkoja, että pystyisikö tässäkin grillaamaan. Pystyy tässä nyt jotenkin grillaamaan, kun tohon tois puita ja laittais grillin tulille, niin tässä pystyis grillaamaan. Pystyisin, no hitto kun mä saan tämän kohdalleen tänne nyt. No, miten se nyt on tossa? Rana. Sen kerran ottaa pois sieltä, niin sitä ei saadaan paikalleen, kun se nyt menee jotenkin hassusti. Ei sitä saa paikalleen, perhana. No perkele, kun sitä ei saa paikalleen. Se oli nyt kielenkäyttö, mutta jotenkin se pitää vaan siihen tupottaa. Olkoot siinä nyt sitten, perhana soikoon. Siinä sitten olkoot siinä. Joo, täällä ollaan jo. Täällä on kauheita tekstejä ja täällä on tekstejäkin laitettu tänne. Että pastori kävi täällä taas. 11.5.2021 kävi joku pastori täällä. Ja on kirjoittanut, että hän on käynyt täällä. Ja sellaista. Mä lähden tässä sutimaan. Mä olin täällä. Joku on kirjoittanut tänne. Sitten Goflin ikkunan 02-01 ollut täällä. Mutta ei siitä sen enempää. Mä lähden tässä sutimaan eteenpäin ja lenkkiä tekemään. Tulin vaan katsomaan tämän paikan, että voiko täällä paistaa makkaraa? Voihan täällä sitten. Voi täällä paistaa makkaraa tän. Tässä on teksti, missä sanotaan, että voi tässä paistaa makkaraa sitten. Toivomme, että pidät huolta katoksen alueen siisteydessä ja kunnioituksessa, kun grillaat makkaraa täällä, niin kyllähän sitä voi makkaraa tulla, voi sitä grillata, jos tässä sattuu lenkillä olemaan ja makkaran, tai nakin, kanan, kanamakkaran nälkä yllättää, niin voi sitten paistaa makkaraa ja tulla hengailemaan tohon sitten, niin se kyllä sitten onnistuu sitten. Kyllä. Ja
Jotain meni taas mun kenkäänkin tossa, kun mä kävelen tässä ja... Sellaista. Joo, täällä ei oo pilkkiöitä ollenkaan nyt, ei. Loskasta on ja... Sellaista. Jotain on kengässä, en nyt lähde kaivaa mitä sijaa, mutta jotain mun kantapään alla on taas jotain. Tossa voisi osaa rappusina sen katsoa, mutta... Semmosta on täällä märkää nyt, kun täälläkin on ihan... Vesi virjaa täällä näin. Kyllä kaikuu täällä. Kaikuu. On tossakin ollut jollakin kekseliäisyyttä tonkin värittämiseen. Tätä puolta ei ole väritetty. Mut tää on väritetty, niin on tossakin ollut kekseliäisyyttä, kun toi pitää nyt tollain suttaa vaan. Sellaista. Joo, tossa voisi tehdä porraskävelyä. Voisi harrastaa tossa. Ja sellaista, mutta ei muuta kuin... Katsotaan sitten tästä taas eteenpäin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Morjesta. Mun oli pakko ottaa toi puhelu tossa. Hetki sitten täällä vähän rupes tuulee, pikkusen enemmän rupes tuuleen, niin tota... Ei täällä vähän tommonen viileä, toi tuuli on semmonen viileä, mutta ei oo semmoista, että olisi mitenkään niin kauhea kylmä ja semmonen, mutta... Joo. Kyllä se tästä sitten, kierretään tästä sitten kotiopäin, niin saadaan hyvä lenki, kun mä tästä kotiin menen, niin kyllä tästä saattaa yli 3 kilsaa tulee ainakin, kun mä tästä kotiin menen, niin se on ihan nyt ihan semmonen mukava lenkki sitten. Kun täällä nurkilla mennään sitten, katsellaan näitä maisemia. Sitten joo. Joo, mä tossa en muistanut mainitakaan, niin mä soin kanaa ja riisiä tänään. Ja no, kyllä mä nyt muutaman pinattiohukaisen juustolla vetäsin naamariin ja sitten sitä puolukkahilloa, mutta ei muuten ei mitään ihan sitten ihan jees. Joo. Jääläs tähän nyt vähäksi aikaa ihmetteleen tähän näin, niin tota, päästään tästä sitten kääntymään takaisin päin. Tääkin pitäisi jollakin, en tiedä millä niitten kannattaisi tää loska tästä lapioida pois. Tää on aina tämmönen tää maa tästä, tämä maa. Tästä niin saakutin loskainen. Kun tästä kulkee, tääkin voisi saa loskan tästä kaapia pois lapiolla tai jollain. Joo, tän loskan kannattaisi kyllä kaapia tästä, kyllä aika kukkulan kuuseen tästä näin tän loskan tästä kaapia pois, niin tällä se tämmönen paikka on tää nyt, ja mä lähden tästä tänne kotiopäin sitten tästä näin. Joo, ehkä paksumpi pipo olisi ollut hyvä. Tää on vähän tää, kun on aurinkolasi päässä, niin tää PS-pipo ei ole niin paksu, niin se päästää vähän tuota korvien takaa, korvien alta tai lasien täältä korvan kohdalta päästää sitä kylmää ilmaa tonne lakin sisään, kun tota, ei ole niin paksu pipo. Olisi pitänyt ehkä paksumpi pipo ottaa päähän. Mut kyllä täällä menettelee tällä kohtahan. Pipoa ei tarvi enää käyttää, että voi ottaa lippalakin tosta noin vaan päähän, niin ei tule päähän kylmää. Lämmittää mukavasti. Joo, ja jossakin vaiheessa alkaa tää aurinko taas tuuli ole lämmin tuulahdus, eikä kylmä tuulahdus, niin se on mukavaa, kun se tuuli on lämmin. Tuuli on lämmin, eikä kylmä tuuli. Ja sellaista. Joo, mitäs tässä muuta? Ei oikeastaan... Sen kummempaa, että kaikki on 5/5 ja eiköhän me taas päästä tästä eteenpäin. Oikein railakasta ja mukavaa tiistain illan
iltapäivän jatkoa kaikille. Se on yli kolme tulee kohta. Yli puoli kaksi on kello jo. Eli että semmonen tapaus. Saadaan hyvä ulkoilu vähän tähän väliin ja päästään tästä sitten taas vietteleen iltaa, vietteleen ja sellaista. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille vaan näihin ulkoilullisiin tunnelmiin. Morjesta, meikäläinen kävi lenkillä ja täällä on kauhea meininki täällä TV1:llä nytten. Ja siellä keskustellaan aika runsaasti, kauheasti tässä on, että miten tää Suomi makaa ja menee, mutta ei siitä sen enempää. Laitetaan pikkusen pienemmälle tuota ääntä, ettei tuu kauheita mölinää tuolta TV:stä, ettei tuu sanomista videolla, että kun tulee telkkarista mölyä, ei saa olla videolla. Joo, kyllä on sellaista mölinää tuossa telkkarissa, että ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vie huhhuh. Kyllä on semmoiset näkemykset, eli en ota kantaa, en sano sen enempää. Kannattaa, jos et tule katsonut, niin kannattaa jostakin katsoa toi TV1:n vaalikeskustelu. On se kyllä sellaista keskustelua, että ei voi muuta sanoa, että huhhuh ja vielä kerran huhhuh. Mutta joo, nyt meikäläinen kävi ulkoilemassa ja otin tosta äkkiä paahtokahvit. Paahtoasteella 9. Kyllä on vahvat kahvit, kun on 9 paahtoaste. Joo, semmoista. Ei tässä mitään sen kummempaa, niin mä vähän katon tota, minkälainen keskustelu tuossa on meiningeissä, että mitä toi Anna-Maja Erikssonkin puhuu tossa, niin mä rupeen sitä siikailemaan ja katselemaan. Ei muuta kuin oikein mukavaa illanjatkoa kaikille.